Joo, jos lähdetään siitä, että mitä mentorointiprosessi on antanut. Se on ensinnäkin vanha viisaus, että oppia ikä kaikki. Ja tämä Tietotekniikan liiton mahdollisuus tavata nuori, energinen asiantuntija on ollut todella hieno kokemus. Mä olen oppinut ehkä enemmän kuin olen pystynyt antamaan. En tiedä, mikä on sun käsitys. Joo, samantyyppiset käsitykset, että mentorointiprosessi on itsessään antanut tosi paljon, että olen ollut tässä niin kuin oppimassa. Ilokseni olen voinut todeta, että olen pystynyt sanoa Heikillekin jotain vinkkejä ja ajatuksia. Ja oikeastaan tämä on ehkä toiminut tietynlaisena peilinä, että kokemus vastaan tämmöinen innovatiivisuus ja on pystynyt sitten vähän niin kuin haastamaan omia ajatuksiaan ja saanut kyllä paljon työkaluja ja tällaista ajattelumaailmaa siihen omaan tekemiseen. Varmasti on niin kuin, mahdoton laittaa hintalappua tälle, että hyöty on kyllä olemassa ja pystyy niin kuin pitkän aikaa tätä käyttämään. Ja meillä varmaan mentorointi jatkuu epävirallisissa merkeissä tämänkin jälkeen.